nyt on saavuttu tänne Lappiin. Mä oon tässä kaksi Lauttasen tiehaarassa Kiilopää alapuolelle. 14 tuntia tulin tuolta Jyväskylästä. 3 tuntia Rovaniemellä ootin vaihtoihin. Tästä Niilanpäätä kohti pitäisi lähteä kävelemään tuonne suuntaan. Siihen varmaan yöpaikka. Se ei ole kuin joku 6 kilometriä ehkä, mutta tässä on sen verran istunut linja-autossa, että ei tee mieli kyllä ylimääräisiä kävellä. Ja keli on luvannut tosi kuumaa, 32 jopa, niin täytyy katsoa, mihin se jalka mut sitten täällä vie. Ei mitään tunturiylityksiä ehkä tee mieli tehdä, ainakaan mitään kovin pitkiä. Mutta minä heitän rinkaan selkää, lähden talsimaan. Katsotaanhan siellä Niilanpäällä sitten uudelleen. Matka kohti Niilanpäätä vaan jatkuu. Nyt on 4 kilometriä tultu, mutta mulla on tuossa rinkassa kun punnihin, niin 34 kiloa ja siihen vielä kuvauskamat päälle. Niin on melko mätisäkki raahattava kyllä. Vaikkakin hyvä rinkka on tuo Jääkäri XL. Se on varmaan tukevin mitä tuohon nyt oikeastaan voi saahakaan. Ei se herkkua ole silti, ja tää on vielä nousua tästä nyt loppumatkassa Niilanpäälle. Niin. Mutta ei siinä, maisemat on kivat, keli on hyvä, nyt ei ole enää liian kuumakaan, kun kello jo 9:30 repii. Hyttysiä nyt vähän on, ei niitäkään nyt ihan älyttömästi. Ei siinä, matka jatkuu. Täällä on mukava olla taas täällä pohjoisessa. Niilan päällä ja kello 12 keskiyöllä, mutta valoosaa on vielä, niin kuin nyt tähän aikaan vuodesta täällä pohjassa on. Se oli vähän pitempi se oli melkein 10 kilsaa sitten siitä tuota tieltä tähän Niilan päälle. Mutta ihan mukavasti meni, vähän jalkapohjat hellänee. Onhan täällä ilo olla, kun kahtoo ikkunasta ulos tai tältä ovesta. Tuo tuuli on kovanlainen, mutta niinhän se aina on tässä tunturi, avoimilla tunturilla. Täytyy vähän teltta naruja vielä kiristää. Tähän ruvetaan jo pötköttämään. Mutta näin se ensimmäinen päivä tässä saatiin päätökseen. Katsotaan huomenna jatkoa. Huomenta. Tunturi oma herätyskello on herättänyt. Täällä on näitä paarmoja ihan kivasti. Lämmintä on teltassa varmaan 35 astetta. Ei oikein niin kuin nukkuminen enää kiinnosti. Täytyy aamupala laittaa ruveta ja sitten kohti Salon lampea. Se olisi varmaan seuraava yöpaikka. Hyvin nukutti 10 tuntia. Sitten tuli niin kuuma, että ei tässä kyllä nukkumaan pysty enää. Mutta hyvin tuli levättyä. Ei tunnu paikat siltä, että olisi rasittunut mitenkään liikaa. Vähän tuo lämpö tekee semmoiseksi hönöksi oloa, mutta ei siinä. Pannaan vähän vaatetta päälle ja ei muuta kuin aamupalan tekoa joku lukema.
pidetään välillä taukoja. Kuivatellaan vähän sukkia. Tää on tämmönen vaeltaja joulukuusi. Tässä on tämmönen mukava pieni puro, kun tämmönen suomuruok tuo lähestyy. Siinä sai vähän päätä viilennettyä, kun heitti vettä. Tuosta mennään yli tuolla. Siinä ei tarvii edes kenkiä ottaa jalasta. Kuuma on. Eikä tuule oikein yhtään. Paarmoja on paljon. Hyttysiäkin jonkin verran. Hienoahan täällä on ollut. Mukavat maisemat. Hiljasta. Huomun ruoktu. Näyttäisi olevan vesi niin vähissä, että ei tarvitse varmaan edes krokseja ottaa. Katsotaanpas. Oikeinkin mukavasti. Aita oja, ruoan laita. Tauolla tässä aitaojalla. Täytyy vähän evästää. On tultu reilu 12 kilometriä ja täytyy sanoa, että on kyllä raskaimmat 12 kilometriä mitä ikinä. Täällä on ihan sikaamaisen kuuma. Hyttysiä on ja rinkkakin painaa sen 34 kiloa, niin sitä ei ihan juoksemalla mennä sitten sen kanssa. Tuossa tuli justiin vastaan tyttärässä kanssa taisi olla isä. Luirojärveltä olivat köheltäneet tähän suoraan ja tarkoitus oli kiilopäällä ehtiä vielä tänään. Ja se oli käynyt pieni onnettomuus, oli tyttö loukannut selkänsä ja helikopterihan sinne oli jouduttu kutsumaan. Ja isä oli lähettänyt sitten sen tytön siitä helikopterilla lääkäriin ja nyt ne toisen tytön kanssa sitten vauhilla tuonne kiilopäätä kohti. Toivottavasti kaikki on sattunut hyvin siinä. Onneksi helikopteri nyt saatiin sinne paikalle siellä. Vuorijärvellä puhelinyhteydet toimi sen verran, että 112 pystyi soittamaan. Terveisiä vaan, jos katsotte, niin toivottavasti kaikki meni hyvin siinä hommassa. Riisiä ja possua. Minkälaista tavaraa tämä on. Ihan syötävää. En tiedä kotioloissa, olisiko näin hyvää. Kyllä
sillä varmasti mahansa täyttää. Salollamme viimeinkin. Lihansyöjä kasvi. Tervehdys tällä verkon takaa. Nyt on salonlampi saavutettu. Tuskien taival. Ei voi muuta sanoa. On niin sairaan kuuma. Ei niin tuntuu, ettei ilma liiku yhtään tällä metässä. Todella hitaasti. 15 kilometriä vähän yli oli toi matka tähän, mutta tuntui kyllä paljon pitää. Mutta perille päästiin, sehän se tärkeintä on, eikä tässä mitään, kun se on kuuma, niin mennään sitten hiljaisempaa tahtia vai. Tossa jos kunhan sinne Luirojärvelle pääsen, mihin nyt on menossa aluksi, niin jos tämmöistä siellä ehkä näkee välillä ton säätiedotuksen, ja se tämmöistä näin kuumaa keliä lupaa jatkossakin, niin täytyy vähän sitä reittisuunnitelmaa sitten hioa, kun tarkoitus oli mennä sinne hammaskuruun ja hammaskurusta Anterin mukaan ja sieltä Muoravaarakan ruohtun kautta, Kumikurun kautta, sokosti yli takaisin Luirulle. Mutta jos se näin kuumana on, niin mä lillun pari päivää siinä Luirojärvessä ja sitten suuntaan sinne etelää kohti Karapuljuun sinne, mikä pitäisi olla vähän varjosammassa paikassa. En ole koskaan käynyt, en varmasti, että arvelisin, että siellä sitten muutama päivä olla palailla Luirolle. Tässä on 9 vuorokauden kuluttua, mitäs mun nyt meni farmeille hattu. 9 vuorokauden kuluttua mun siskon poika tulee mua vastaan tonne Luirolle. Sen kanssa sitten vaellellaan vähän niinku takaisinpäin. Mutta mä rupean nyt tässä iltapalan laittoon ja kahvin laittoon. Ja katsotaan huomenna, olisiko. Ei voi sanoa parempi, tämähän mahtava keli tälleen paikallaan on, mutta liikkumisen kannalta parempi keli. Mutta ei muuta, salonlampi kuittaa. Huomenta. Tunturin herätyskello taas herätti mut suunnilleen samaan aikaan kuin viime yönäkin. Päristelee. Kuuma päivä on tulossa varmasti. En ruvennut eilen enää kuvailemaan, että tähän tuli tähän Salonlammelle semmonen isä ja poika, mitkä kohtasin tuolla jo aiemmin. Siinä sitten tuli turistua tuossa laavulla istuttua ja turistua. Niin en muistanut oikeastaan koko kameraa sitten enää. Ja jonnekin yhteen asti siinä oteltiin tuossa. Mukava oli istuskella ja höpistä. Samaa henkisten ihmisten kanssa. Oh, mutta tässä nyt aamu toimii ja näyttäis päivä tosiaan aika kuumana taas valkenevan tuolta. Aurinko hyvin matalalta paistaa vielä, niin se silti on hyvin kuuma. Mutta ei se mitään. Katsotaan, se liian kuuma rupee, niin siirrytään yörytmiin sitten. Yes. Mutta katsotaanhan tuolla matkan varrella seuraavaksi Luirojärve, ei kun Tuiskokurua kohti tästä.
No niin. Salonlampi on nyt taakse jäänyt ja tässä tätä, olikohan tää Vintiläoja, vartta noustaan tonne ylöspäin. Matka ei oo pitkä, varmaan alle 8 kilsaa on siihen Tuiskukuruun, mutta täytyy sanoa, että tää sää on kyllä meikäläisille vähän liian lämmin. Se on 30 on sunnuntai. Huomiseksi on luvannut 32. Ja tota, ainakin tähän tietoon, niin säässä ei suuriakaan muutoksia ole tulossa. Mutta ei se mitään. Näillä mennään, mitä on saatu. Ei tässä muuta, se on vaan tuo lämpöhalvausena hirvittää. Se on hengenvaarallinen homma, jos täällä itsekseen kulkiessa niin sippaa tuota lämmöstä tuonne. Mä tässä kyllä juon paljon ja koitan syödä suolasta ja ihan pian taukoa tauon perään, ihan todella hitaasti liikun. Kuulostelen vähän, se huomaa heti kävellessä, kun se väsymys tulee, niin tuntuu, että tulee sellaisia harha-askelia vähän. Se huomaa kyllä, milloin se tauko on aika pitää. Mutta ei, erinomaista ollut. Oli hirveän mukava tuossa Salonlammella tosiaan aamulla mainihinkin, kun siinä samanhenkinen isä osui vastaan. Helsingistä poikasakkassa siellä ne sukelteli ja ui. Erinomaista seuraa oli kyllä. Terveiset vaan sinne, jos katsotte, niin oli mukava törmätä. Kulkijaa tullut tossa. 4 ihmistä lähti ohi siitä kohti Luirojärveä. Ja ötököitä riittää. Paarmoja on ja hyttysiä on. Mutta hienoa on. Ei voi niinku valittaa, vaikka tää keli nyt on. Keli ei oo mikään semmonen meikäläisen suosikki nyt ainakaan. Mutta jatketaan pikkuhiljaa. Sieltä se Tuiskukuru kohta 6 kilsan päässä ehkä. Siitä se menee tuo Tuiskukurulle tuo reitti. Maisemat vaan paranee täällä. Hyvin avaralta näyttää. Tämmöstä tunturikoivikkoa. Polku on aika hyvä ja selkeä. Se on nyt alamäkeä. Loppumatka koko lailla. Joo, kuuma päivä. Täytyy Tuiskukurussa katsoa, että mitä se mittari näyttää. Luulisin, että yli 30 on varmaan 35 auringossa. Mahdottoman kuuma. Mutta täytyy koittaa sieltä joku semmonen viileä paikka löytää. Ehkä sieltä Tuiskukurusta vähän eteenpäin sinne mehtän siimekseen. Mutta hyvin on mennyt kaikki. Jalat on vähän kipeänä. Tuo rinkka sen verran painaa, että tuo kuuma keli tietysti hauduttaa tuota kinttua. Täytyy ekana ottaa kengät pois, kun tuohon pääsee. Mutta joo, viimeinen kilometri tuohon suuntaan. Kolkytää 2 astetta. Ei oo edes suorassa paisteessa. No niin, nyt on saatu leiripaikka pystyyn täällä Tuiskukurulla. Tänne näkee jo uudet vessat ilmestynyt. Tämmönen ihan hyvän näköinen systeemi. Tuolla on tuo Tuiskukurun tupa ja tein tänne leirin tänne vähän ihan viereen kurmaroihin. Pistin ruuat tuonne puuhun, kun olisiko se ollut viimeksi kun täällä on yöpynyt, niin kävi sopuuli tuolla mun ruokapussilla. Ajattelin nyt varmistella, että ei pääse tämä toistumaan. En tiedä, joku kuukkelihan tämän
tai kettukö nyvää nuo alas, mutta jospa nyt ei kuitenkaan. Joo, mä pistän tossa iltapalaa tulemaan ja käyn tuolla tuvassa syömässä, täällä on hyttysiä sen verran, että ei vitti tässä pihalla syö. Sitten mä painun tonne telttaan lueskelemaan. Raskas päivä oli, vähän niinku jalat jo, en ihan rakkoja, mutta lähellä oli jo rakkojen syntyminen. Huomenna kun pääsee luirolle, niin pestä hyvin kintut ja mä ehkä käyn sinne, mä jään siihen länsirannalle yöksi. Käyn muutenkin uimassa ja peseytymässä siinä. Katso, jos huomenna sitten siirtyis sinne Luirajoen yli ja kävis siellä saunassa. Mutta ei muuta tältä päivältä. No niin. Ilta on tänne tuiskukuruun nyt ennättänyt. Tässä vähän alkaa lueskelemaan ja KM Valleniuksen ihmismetsästäjiä ja erämiehiä. Seikkaillaan tälläkin seulalla tässä kirjassa. Ei siinä. Mä tässä luen ja rauhoitun, kello on vähän yli 10. Ei ole mikään hätää vielä nukkumaan. Tässä ilta viilenee pikkuhiljaa. 24 on puonut jo lämmöttä. Ihan siedettävä rupee olemaan. Tossa pesaa sen hampaat. Teen muut iltatoimet, mitä äiti neuvoi kovin pian. Ja. Toivottavasti levätään hyvin. Huomenna täytyy noita jalkoja vähän tsiikata. Ei sillä mitään rakkoa näyttänyt olevan, mutta vähän varpaat niinku tunnottomat. Kertoo, että siellä ei kaikki oo ihan niinku pitäisi. Huomenna sitten Luirajärveä kohti. Sinne länsirannalle pitäisi pesää tehdä. Mutta ei muuta. Tuiskukru kuittaa. Huomenta. Se olisi niinku 4. vaelluspäivä. Tänään alkoi mun loma. On niinku ensimmäinen lomapäivä. Juhuu. 5 viikkoa. Saan nauttia lomasta jo. Kuuma on aamu taas. Se tosta nousee. Tässä ei oikein varjo. Tai oiskaan tässä päässyt just tänne mehtäreunaansa. Pistän nyt teltan. Mä pistin tähän kentälle vähän niinku. Mutta vaikuttaisi paljon kuumemmalta kuin eilen. En tiedä paljon lämpö on tuolla ulkona. Tää teltta äkkiä kerätellään. Mutta eihän siinä mitään. Täytyy nousta ylös. Onpahan ainakin aikaisin noustu. Ihan hyvin on unta saanut. Varmaan keskimäärin 7 tuntia on nukkunut nyt. Tänään olisi tarkoituksena kävellä sinne Luirolle ja jää sinne länsirannalle, siellä on nuotiopaikka, niin jää sinne lepäilemään ja sitten huomenna ei mitään muuta kuin siitä tuon Luirojoen yli ja sinne toiselle puolelle Luirojärveen ja olla siellä toinen yö, sen vähän niin kuin lepopäivä pitää siinä. Sauno, jos sillä vaan mahtuu saunomaan, siellä on ollut porukkaa hyvin paljon. Ei siinä. Minä rupean aamu toimii. Tänään olisi jalkojenpesupäivä, kun eilen tosiaan rupesin oikuttelemaan nuo. Jo vieläkin on isovarpaat ihan tunnottomat. Mut se on semmoista, kun kävelee tuollaisen painavan ringan kanssa. Ei siellä rakkoja ole. Mä katson vielä varmista, jos on sen näköistä, niin teippaan ne varpaat. Yöllä oli. Linnut piti konserttia, tuossa kuukkelit, mulla oli tuo eteisen ovi auki, niin kuukkelit tuossa. Mä jo vähän huolestu, että nyt kun ne hokaas ne mun ruokapussit, mutta ei ainakaan kuulunut semmosia ääniä, että olisi ruokapussilla käynyt. Mitäs muuta? Joo, tosta kamerasta täytyy sanoa, mulla on toi OMD EM5 järjestelmäkamera, niin tää on erinomainen ominaisuus, että tän pystyy varavirta lähteellä lataamaan akuun suoraan tuosta kamerasta.
lyö piuhan kiinni tuohon kameraan. Nyt kokeili ensimmäistä kertaa, kun akku tuli tyhjäksi. Akkukapasiteetti varmaan riittää ihan hyvin. Mulla 5 akkua on. 4 on nyt ihan täyttä ja tää 1 on eilen ladattu. Ei tuu sen kanssa. En usko, että ongelmia tulee, jos nyt rupeaa ihan hullusti höpöttää ja kuvailemaan. Silleen ei ollut tarkoituksena, että kuvailee mahdollisimman vähän. Saa sinne loppupäähänkin sitten. Sehän on ihan avoin, että mikä se reitti siellä loppupäässä on. Ei ole vielä mitään ajatusta edes siitä. Mutta joo, minä rupean aamutoimiin. Ja jalkojen pesu ja päivävaatteet päälle. Ja makuupussi tuulettumaan. Kahtelen vähän noita lämpöjä, että lähdenkö vasta illan suussa sitten jatkaa tästä. Etin tuolta jonkun varjoisen mesta, missä voin ton kuumimman ajan viettää. No niin. Tämmönen astianpesu allas mulla on ollut mukana. Tää ei paina montaa ketä rammaa. Niin. Tää on joku 5 litra semmonen kantokassi, niin tällä saa nuo kintut puhtaaksi sitten. Täytyykö vähän hakea tuosta luiro. Mikä tuo on nimeltään? En muista, onko se nyt joku tuiskupuro vai mikä se on, vai tuiskuoja, niin siitä vettä. Pesasta nuo kintot. Ei siellä nyt rakkoja näytä olevan, mutta tunnottomat väpestä välillä. Noin, nyt on vesi haettu. Ei muuta kuin kinttuja huuhtomaan. Mulla on tämmöstä siitä Samiti Wilderness Fossia täällä. Biohajolla. Hyi kauheko kylmä. Mä vaan kostelen ensin nuo jalat tonne ja vähän tota ainetta ja sitten vaan hinkataan puhtaaksi. Tää on tää jalkojen huolto on minusta yksi niistä tärkeimmistä asioista täällä. Niillä sä kuitenkin vähän niinku kävelet koko ajan. Ja jos ne pettää, niin sinne ei auta vaikka minkälainen sissi oot. Niin siinä kyllä matkat toppaa silloin. Ja tekee kyllä hyvää näitten väsyneiden jalkojen pesu. Sitten vaan saippua tosta. On kyllä tosi kylmää vettä. Tuo kipristää tossa. Mitä se tekee varmaan jo? Hyvä. Noin. Noni. Ja sitten huolellinen kuivaus. On tää tämmönen arabimaistakin tuttu huivi. Huivi mikä mulla on huivina ja tää toimii pyyhkeenä jos pesulla käy ja nenää liinana, hiki pyyhkeenä. Sitten jos vessapaperi loppuu, niin arvaatte varmaan minä se toimii, mutta sitten ei auta kyllä enää partaa kovin tuota kuivailla. Voi olla ikävä loppumatka, jos on kovin kakkaat ja parrassa. Mutta heti näyttää jalattomalta. Raikkaammilta. Noin. Hyvä. Tuotahan ei kannata tuota pesuvettä mihinkään tuonne vesistöön kaataa. Mä kaajan tuonne pusikkoon, niin se imeytyy ja toi on tota biohajoavaa, niin hajoo. Mä luulen, että tällä kohdalla emmo niin niitä jalkojaan pesee saippualla, niin se kuormituskaan ei suuri. Näähän ei oo mitään herkkua, vaikka se kuinka biohajoava on, niin ei missään kannata järvessä peseytyä ton kanssa. Käyväs kurkkaa lämpötilaa huvikse, että mitä se on tuossa varjossa. Tuntuu ainakin melko lämpöiseltä. Tuossa on. Tuisko kuru tuvan vieressä on tällä. Hirressä on tuo lämpömittari. Katsotaan se. Eihän se on 24 vasta varjossa. Mut on se aika lämmintä. 24 varjossa. Tässä on nää. Näitä aina itse tulee ihan
haasteltua. Tässä on nimettömät. Nää ei oo tunturit. Tää ainakaan ei oo tunturit. Tuntureita kai nää on, kun ei tuolla puita ottaa. Tuolla huipulla on tommonen. Lieneekö ihmisen tekemä tommonen kivikasa. Se aina mukavasti erottuu. Tuo kivikasa, varsinkin kun tää tuisku kurua kulkee takakönkällä, niin se on mukava katella, kun se näyttää niin kuin se olisi lähempänä. Käyväs kattoo vielä tuo tuiskukuru, miltä se näyttää tuo puro tossa. Sillä on poikien eväät tuossa. Pysyvät kylmänä tuon. 6 asteista varmaan tämmönen on. Mä en muista, onko tällä nimeä, koska tää on joku tuiskuoja. Tuolta se tulee tuolta kaukaisuudesta. Tästä virtaa sitten. Tuolla taas näkyy. Nuo taitaa olla ihan tuiskutunturit. Siinä olisikin jännän näköinen tommonen kivine korkea lippa. Ei se nyt ihan vongoiva räys tässä ole, mutta varmasti olisi hieno tuolta ylältä. Täytyy katsoa, jos palaa tuota tuiskukurua pitkin ja sinne kotakönkäälle, niin jos kävisi kurkkaa tuon. Minusta toi on tuiskutunturi. En ole nyt kattonut tuosta kartasta. Oli mitään. Liikkeelle on lähetty tuiskukurusta. Lämmöt on aivan jotain järkyttävää. Tässä onneksi on tämmönen varjone paikka. Mä oon tässä ampupää ihan tuossa hetken matkan päässä. Tässä vähän juomataukoa ja vähän levähdystä. Kyllä se vaan ottaa koville, ei siitä mihinkään pääse. Mutta on se sen arvostakin. On tää kuumuus tekee se, että se menojalka ei vipaata niin sanotusti. Mutta ei mitään. Tässä juon ja mä ihan kuollu oo siinä ampupään kohdalla, niin mä kiipeen vähän matkaa siihen rinteelle. Mulla viime vuonna jäi kuoritakki tänne Kekkospuiston haltuun. Mä luulen, että se jäi tohon tuiskukurulle, tuvalle. Mutta mä en sataa varmaan ole. Mä käytiin silloin viskit juomassa siinä ampupään rinteellä. Niin se mahdollista, että se jäi sillä reissulla. Mulla päiväreppu vaan oli siinä mukana. Mutta täällä on ihan hienot maisemat. Mä voisin katsoa, saanko mä tästä mitään. Tuolla näkyy tulosuunnassa tuo vintilätunturi ja tuisku. Pää on tuossa vieressä ja ampupäät on tuossa takana. Kaunista se on ja semmonen. Nyt on vähän päässyt jo tähän tämmöiseen lomafiilikseen tai vaellusfiilikseen. Ei ole kiire ja ajatukset rauhassa harhailee, minne harhailee välillä hulluihinkin juttuihin. Mutta semmoista omaa rauhaa. Sehän tässä itsellä on tärkeintä justi, että pääsee tänne vähän niinku omaa rauhaa. Jos laulattaa, niin voi laulaa ja jos itkettää, niin voi itkeä rauhassa. Tai jos naurattaa, niin voi räkäätellä tuolla. Ja jaksaa sitten taas kaikki ne arjen hommat paremmin. Siitä jää pitkä semmonen pitkä muistijälki niin sanotusti tästä hommasta. Mutta mäpäs katon, onnistuisinko mä näyttää, minkä näköistä täällä on. Kun ei pelkkää naamaa tarvitse tuijottaa. Ampupää on siinä valtava kivinen, massiivinen kivinen, oikein tommonen lohkare. En mä sinne rinteelle vittinyt, mä tästä näe sen kohan, missä me viime vuonna oltiin. Se on oranssi se mun takki. Mä uskon, että mä näkisin sen tästä. Mutta katsotaanpas, minkälainen se ampupää on. Se ei tässä videolla ehkä näytä ihan niin hurjalta, mitä se oikeesti on. Se on iso ja jyrkkä. Tuokin
kivi myös möhkälle, mikä tuo on, niin tuo on semmonen, mitähän tuo olisi, 1,50 m, 2 metriä korkea ja saman verran leveä. Se hämää tässä vähän tuo videolla ehkä tuo koko. Nuo on ihan isoja tunturikoivuja, mitä tuolla päällä näkyy. Mutta semmoista. Ei tässä mitään. Luira vaan lähestyy koko ajan. Jalat on melko kipeänä. Se on viittavalle rakko tuossa olemissa isoa varpaissa. Mutta tässä on leppoisat ajat koittamassa, niin ei sillä lailla haittaa. Mutta mä tässä pidän nyt pitemmän tauon, tuuletan noita jalkoja. Ja mä seuraavan kerran kuvailen sitten siinä leiripaikalla. Mä pidän kyllä taukoa ennen sitä varmasti, mutta en viitti tuota kameraa aina kaipaa, niin siinä täytyy sitten ruuat tehdä ja uimassa käydä ruuan jälkeen ja saa vähän pesasta. Mä käyn siinä bokserit jalassa, niin peseytyy nekin samalla. Mä kyllä ne pesee jossain vaiheessa ihan kunnolla. Nyt tommonen pielavetinen niin sanotusti. Mutta ei. Matka jatkuu. Aurinko paistaa. Paarmoja riittää. Katsotaanhan kohta puoleen. Tunti varmaan menee, ainakin 1,5 tuntia. Perillä. Todella raskas. Huhu. Ei usko, miten 8 kilometriä voi ottaa noin miestä. Huhu. Mä oon täällä Luirojärven länsirannalla. Tässä on tämmönen nuotiopaikka. Ihan kiva tämmönen piiri. On ollut tapana keittää tuo lusikka aina varmuuden varalta, jos on jotain likaa sattunut jäämään siihen. Puhistuu siinä samalla. Mä en silleen tiskaa, mä vaan huutasen tuossa syömisen jälkeen. Otin tuosta Luirojärvestä tosiaan vettä. No se hetken kiehahtaa. Sitä ei kannata juua silleen ihan. Kai se joku hurja juo, mutta mä nyt muutenkin oon suodattanut täällä. Tai mä nyt suodatan joka paikassa, ellei se oo ihan lähdessä. Mä tiedän olevan hyvää sen verran. Ja mitä kauempana sivistyksestäni, niin sitä järkevämpänä mä näen sen suodattamisen. Että jos nyt ajatellaan, että tällä helteellä vaikka täällä Luirojärvellä saisi paha ripuli tai mahataudin muuten, niin se olisi kyllä sitten jo hyvin hyvin vakava paikka. Se olisi helikopterikeikka. Se kuivuminen on tällä kelillä muutenkin valtavaa. Ja sitten jos vielä oksentelee ja ripuloi, niin se olisi varmaan valtavan vaarallinen paikka. Mutta joo, kahvit on siinä tulossa. Ruuat on siinä tulossa. Pannaan kahvi vielä tuohon potkousiin. Se pysyy hyvin kuumana sitten. Sen ajan. Tuossa on 10 minuuttia menee tuossa ruuassa. Sitten se on syötävää. Mutta joo. Kyllähän tää on tää Luira, vaikka tämähän on vähän semmonen, että toiset sanoo, että ei tänne kannata tulla, että täällä on kaikki.
No onhan se niinkin. Toisaalta onhan täällä muutenkin paljon kulkijaa ja kyllä mä ite tän niin näkemisen arvosena pian. Tää on jotenkin täällä kulkee noitten tunturien yli ja siellä on vaan pieniä lampia ja sitten täällä onkin tämmönen pari kilometriä pitkä järvi, niin onhan tää jotenkin älyttömän hienoa. Ja ihmisistä, niin joka reissulla, mä oon 3 reissua nyt tänne tehnyt, tää on 3. reissu. Niin kyllä täytyy sanoa, että on ehdottoman mukavaa porukkaa. En tiedä, onko vaeltavat ihmiset sitten keskimääräistä mukavempia vai onko ihmiset täällä vaeltaessa mukavia. Sitä en osaa sanoa. Mutta miten vaan, ne on kyllä mukava rupatella, kun törmää ihmisiä. Että ei sille. Onhan se sauna siellä. Siellähän kannattaa käydä. Maksaa saunamaksuja käydä. Ja mä huomenna sinne aion mennä. Tänään peseen tän paijan ja noi bokserit tossa. Mulla on semmonen, millä jalat pesi aamulla, niin siinä samassa astiassa. Ja ei mitään. Mä syön ja sitten mä lähden uimaan. Tai syön ja juon kahvia sitten. On se aika kiduinen. Ai, melko mutaa täällä pohjassa. No niin. Nyt on uimassa käyty ja saasin tossa ne bokserit samalla ihan tossa altaassa. Pitkä hihasen paijan samalla. Huomenna jos sinne saunaan menee, niin on sitten miellyttävä, kun nyt on suunnilleen puhtaat. Mä tulin tänne telttaan, tuolla on paarmoja, tai tässä nyt on ympärilläkin paarmoja hirveästi. Ja sisällä on mäkääräisiä. Se on tuo mäkäärä niin jännä tällä sisällä, kun se on semmonen harmiton. Se vaan pyörii tuolla katossa, se ei oo niinku hyttynyt, se yöllä hänkee naamaa sitten. Aattelin tässä tujauksen ottaa tätä. En tiedä, onko viisasta tällä helteellä. Mä nyt koko pulloa juo, mutta jos nyt pari suullista ja mä lueskelen sitä eilistä kirjaa tossa. Mä puoleen väliin suunnilleen pääsin siinä. Mä jatkan sitä tossa. Ei mitään. Elämä on hyvää. Keli on hyvä. Vähän liian lämmin, mutta hyvä. Ei mitään. Luirajärvi tältä illalta kuittaa. Huomenta. Se olisi 5. vaelluspäivä. Tänään ei kyllä en vaella muuta kuin tuohon järven toiselle puolelle, mutta kilometri vähän reilu. Keli on edelleen hyvin kuuma. Täytyy nukuttaisi vielä, mutta täytyy nousta ylös. Vesi pääsi loppumaan. Join tuossa viimeiset kulaukset justiin. Ei se auta kuin nousta aamupalan tekoon. Ja vettä suodattavaa. Mutta hyvin nukuin, meni aika kuitenkin aikaisin nukkuu sitä viskiä tuossa maisteli illalla ja join ja luin kirjaa sitten. Siinä päästiin jo Karapuljuun ja Luirajärvelle asti. Siinä kirjassa Moskun kanssa oli tää Valleen, jos ollut kalastelemassa. Poikukkaaksi kehuu tuota Luirajärven kalan saantia siinä, että sieltä ei oikein mitään meinannut tulla. Mutta ei, minä nousen ja rupean aamu toimii. Katsotaan tässä päivemmällä joen ylitystä ynnä muuta. Tänään olis ihan aamupalana pasta carbonara. Mä tossa aamulla laitoin pitkät housut jalkaan ja tätä vyötä kiinni. On viimeiset reijät menossa vyöstä, että tässä varmaan paino on vähän lähtenyt. Mä tarkoituksella vähän keräsin tänne. Ensin kokeilin vähällä ravinnolla. Tiputin muutaman kilon painoa.
itse asiassa 91-81. Söin hyvin varovasti, kokeilin, että miten se keho siihen reagoi, jos ravinto on hyvin tiukka. Jotain 1800-1600 kilokaloria päivä. Kävelin paljon. No sitten huomasin, että ei vähän kiukkuseksi tuli, mutta ei niinku mitään väsymisen merkkejä. Täällä se on hyvä tietää, ettei tule yllätyksenä, jos ruokaa joutuu säännöstä. Mulla tota ruokaa nyt on valtava määrä. Mä eilen soitin siskonpojalle, että jos se haluaa, niin se voi 10. päivä jo tulla tänne Luirojärvelle. Mä varmaan siihen mennessä on palaamassa sieltä karapunista. Jääkin yli ja sitä voi syödä nyt ihan huoletta. Täytyy laskeskella aina välillä, että sitä varmasti riittää. Mutta joo, se ei hirveästi viitti enää tuota mahaa puottaa, kun jääkäririnkka, jääkäri XL Savotalta. Siinä se maharemmi. Se on tehty vähän tämmöselle pötsiäijälle, niin sitä voi olla ikävä kantaa, jos sitä ei saa kiristettä. Saahan sinne jotain tuketta väliin sitten. Mutta joo. Ja tosiaan katsonut tuota kulutusta, tää rannetietokone nyt sitä katsoi. Mä en tiedä miten tarkka se on, mutta se on kovimmillaan ollut 5000 kilokalorin pintaa se kulutus päivässä. Eilenkin 3000. Ja mä en syönyt eilen kuin puuron. Senköhän mä muun. Puuron ja tässä söin se raitteri ja sitten pähkinöitä illalla. Eli ei edes 2000 kilokaloria oltu eilen syöty, niin kyllähän se äkkiä putoo. Täytyy nyt koittaa tänään ja huomenna mässäillä. Ja sinne karapuljuun kun pääsee, niin siellähän mä oon jotain päiväpistoja varmaan sitä Luirojokea seuraille ja kattelee, ihmettelee. Mutta niin kuin lähinnä paikallaan siinä nautiskelen siitä, minkälainen paikka se sitten lienee, en ole sillä koskaan käynyt. Mutta joo, aamu palaa. Kahvit. Sitten rauhalliseen tahtiin kamat kasaan ja tuonne suuntaan. Siellä on se ylityspaikka Luirojoessa tuossa heti alussa. Katsomaan, että olisiko siellä saunaa kukaan lämmittänyt ja kuinka paljon siellä on ihmisiä. Sekin mua tässä paikassa. Tää on tosiaan, se tuvat on tuossa toisella puolella ja siellä on, voi olla 30 ihmistä. 10 ihmistä on varmaan joka päivä ihan varmasti. Ja tässä mä en ole nähnyt ketään. Jotain pientä ääntä on välillä kuulunut tuolta toiselta puolelta ja eilen kahvihaju tuuli toi kahvihajun tuolta toiselta puolelta. Erikoista. Ja tää on kuitenkin tosi nätti paikka. Tässä näkyy nuo sokostit ja jotenkin semmoinen hienon näköinen. Taianomainen suorastaan tää näkyvä tässä. Ilo on kahvia tehdä. Mutta ei, menee taas höpinäksi. Mä tuossa joen ylityksessä pistän sitten sen GoPro päähän ja katsotaan se. Mä voisin siitäkin kyllä kertoa nyt, että joen ylityksessä niin mä käytän kahta sauvaa. Jotkut käyttää yhtä sauvaa. Suosittelen sitä sauvaa käyttää. Tuo nyt on helppo ylitys, ei siinä mitään ihmeellistä avulla. Ja sauva virran puolelle. Se on tukevampi niin päin. Se on yksi sauva. Rinka. Vyötäröremmi, lantioremmi auki. Ihan sitä varten, että jos siinä kaatuu, niin tästä kävin keskustelua pari vuotta sitten tuosta kuirolla yhden partiolaispojan kanssa, joka sanoi, että ne on kokeillut sitä, jos kylmää veteen kaatuu, niin hieno motoriikka ihmisellä häviää heti ja sä et saa sitä auki sitä lantioremmiä. Ja jos se rinkka hökäsee vettä, niin sieltä ei sissikään nouse enää silloin. Se on hengenvaarallinen paikka. Että auki se ja sitten kengät, aina jotkut suojaavat, jalkaa suojaavat asiat. Se jalka on, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin se on tärkeä. Siinä ei auta kalliit rinkat eikä hyvät teltat eikä mitkään vaatteet, jos jalat on rikki. Ja siellä joissa voi olla teräviä kiviä, niin aina suojataan jalaa. Mä suojaan aina vaikka uimaan menen, niin mulla on aina kroksit tilassa. Ja ei siinä, rauhalliseen tahtiin yli, haetaan sitä jalansijaa. Tossa nyt ei tosiaan tuo helppo yli. Siinä ei semmoista vaaraa, mutta kyllä mä siinäkin pian auki sen kuitenkin sen lantioon. Sitten vaan yli. Kengät voi laittaa kaulaan roikkumaan. Tästä näin sitoo nauhat yhteen. Tai rinkkaa ihan miten se haluaa. Ja ei siinä, muutenkin tuo täällä kun yksin kulkee ja tietysti miksei vaikka kulkisi 10 porukassa, niin aina ennemmin niin kuin
etukäteen miettiä, että mitä voi sattua. Ensiapulaakkuhan tietysti on mukana, mutta se ensiapulaakku, kun sitä tarvitaan, niin sit se on niinku vahinko jo sattunut, se on liian myöhäistä sinne. Mulla on nämä kroksit ihan sitä varten, että ei tule jalkoihin vaurioita. Mulla on nahkahanskat, kuumia asioita. Tällä nyt ei kuumene tuo tällä kaasukeittimellä, mutta jos nuotiolla tekee, niin siinä palaa käet joka kerta. Ja sama jos vuolee, puukkoa käyttää, niin nahkahanskat käteen. Se nyt ei sitä pysäytä, mutta sitä terää, mutta se pienentää sitä vauria. Se on ihan semmonen miksu. Ne ei paljon paina, ne on hyvä olla mukaan. Ja muutenkin jos jotain raaempaa touhua. Hyvä suojata käet. Ja sitten vielä tosta eilen sitä viskiä naukkaili, niin se on kanssa yksi sellainen asia, että jos yksi on erityisen tarkkana, ei ruveta mitään poikamaisia hölmöyksiä tekemään. Ja silloin kun viskipullo aukeaa, niin pannaan puukko syrjään. Siihen ei enää kosketa, vaikka sitä ottaisi vain yhden naukun. Minusta se on järkevämpi, niin se riski on kuitenkin isompi, vaikka sitä ottaisi vain yhden naukun. Mä sinne otin aika monta naukkua eilen, mutta mä kirjaa oli terävi asia, mitä mä käsittelin illalla. Mutta joo, siitä tuli pitkä höpin, mutta ei se mitään. Turvallisuushan se täällä tärkeä on. Ja se kannattaa etukäteen miettiä, ei silleen, että kun vahinko on sattunut, niin sitten voi, mites mä nyt. Mites tässä nyt näin käy? Mieluummin etukäteen. Rauhallisesti, varovaisesti ja yksi erinomaisen tärkeä. Totta kai myös porukassa ihan samalla lailla se sattuu, vaikka siinä olisi 10 ihmistä. Mutta joo, minä rupean nyt kokkailemaan ja kahvin keittoon. Tuli tuossa pari valjakko, mihin törmäsin tuolla tuiskukurussa. Ja olivat olleet tuossa luirolla toisella puolella yötä. Heillä oli mun omaisuutta. Mulla oli jäänyt eilen tuonne tuiskukuruun, kun mä lähdin ennen heti kulkemaan. Tämmönen tää laitetaan, voi laittaa jalkaan tai jos hiertää joku tämmönen liukastepuikko. Ettivät mut täältä, kun mä sanoin eilen, että mä täällä länsirannalla oon yötä. Hieno homma, kiitoksia. Mä en edes huomannut, että tää jäi sinne. Enkä huomannut, kerennyt kaivataisi ollenkaan. Mutta olisi voinut tulla ikävä. Tää on kuitenkin jalat kovalla koetuksella, mitä tää joutuu välillä vähän noihin varpaan reunoihin hieromaan. Tuonne kantapään taakse. Ei tuu sitten sitä rakkoa. Mutta semmonen hauska tapaus. Mä tässä pakkailen tavallisesti. Sitten mä painun tuohon ylityspaikalle. Siinä pitäisi olla kentät, täytyy kotiin soittaa siitä. Tietää, että kaikki on hyvin. Siskon pojalle vielä varmistaa, että miten se oli tulossa. Onko lähtenyt jo liikkeelle? Se meinasi varmaan aika rauhallisesti tulla lämpöjen takia. Mutta joo, kuuma on. Eiliselle oli ukkostakin luvattu, mutta ei sitä ollut tullut. Kuulin tuossa. Ihan hyvä täällä. En mä tiedä, tässä tää suht koht suojainen paikka. Se vaan näitä puita, ettei jos kovin tuulee, ettei tuu joku latva niskaan. Mutta joo, parin päivän päästä pitää ruveta viilenemään. Mä nyt vielä on yötä. Siellä on Urpiainen. Taisi olla Urpiainen. Lenni tuohon taakse. Niin, tämä yö nyt on tässä ja huomenna katoo sitten, jos saan sen siskonpojan kiinni, että missä se on menossa. Että jäänkö tähän ottaa vai siirrynkö sinne karapuljuun. Kun ei sinne kävittäisi päiväksi vaan kävellä, pitäisi olla pari päivää sitten. Kerkeisi vähän tutustua sen mestaan. Se selviää tuossa päivän mittaan sitten. Mutta semmonen kiireetön kuitenkin homma olla pitää, ettei tässä nyt ruveta juokseen mihin. Öökaillaan vaan noita maisemia tossa. Kuuntelee noita ääniä. Ja on ihan kyllä rentouttavaa menoa. Mutta joo, mä pistän kamat kasaan ja lähden sitten tohon ylityspaikalle. Mä pistän sen kopron päähän, niin katsotaan miten ylitys sujuu siinä. En tiedä pääseekö faelluskengillä vai pitääkö kroksit. Kyllä mä varmaan ne kroksit laitan varalta. Ei viti hörpäyttää to tuommoinen koreteksi kenkä kestää niin kauan kuivua, niin eikä sitä voi oikein lämmöllä kuiva, tässä menee pilalle. Niin mieluummin varmistelee sitten. Mutta jo, siirrytään. No niin, tässä olisi tää kahlaamo. Tota, riittääkö mulla?
kengissä tähän varaan. Virta on aika kova. Tätä näyttää näin. Vaan miestä tuolla lailla sivuttain vie. Rauhallinen askele. Siinä on tämmönen väliin etä. Rauhallisesti ei hätää. Tää auto ruveta muutenkaan hätäilemään. Silloin sinä sattuu. Kuirojoki on nyt yli. No niin, nyt on saunassa käyty. Olo on niinku uudelleen syntyneellä. Mä tähän teltan pistin. Tähän aika lähelle järveen. Ruuat roikkuu siellä. Ajattelin tuosta käydä tuolla Luirojoella vähän vettä suodattamassa ja keittoveen tai ruokaveen hakemassa. Kokeilla jos saisi yhteyttä sinne kotipuolelle. Ei ainakaan tullessa, niin en saanut kenttiä sinne. Mutta minä lähden käymään siinä ja tässä on vieressä noita nuotiopaikkoja, niin mä varmaan siihen me ruuat sitten tekemään. Semmosta. Joo, täytyy tässä nyt katsoa näitä suunnitelmia sitten. Tässä on vielä 4 päivää aikaa ennen kuin se siskon poika ilmestyy. Niin huomenna keliä ja jaksamista ja lähteekö sinne karapuljuun sitten talsimaan. Tästähän se menee ihan vierestä se tuolta noin. Tuolta lähtee poloku sinne karapuljuun. En ole kartastakaan katsonut, että minkä näköistä se on se reitti. Näyttäisi aika alavaa, ei mitään pahaa nousua ole, mutta ihan tuommoista vaarojen reunoilla vaan menee. Mutta kosteikkoa siinä ainakin on. Joo, ei siinä. Katsotaanhan illemmalle. Söin tuossa justiin ja kahvit hörppäsin ja karttaa tutkiskeli. Kyllä se varmaan huomenna tie sinne karapuljoon sitten vie. Ei pitäisi olla paha, se on 8 kilsaa. Mitä mä tosta kartasta katoin, niin se ei ole, korkeuserot ei ole suuria. Ja siinä on yksi kosteikoylitys. Jotain pieniä puroja menee, mutta yksi semmonen kosteikko, en tiedä. Kyselin tuossa tuvalla, että onko kukaan käynyt kesäaikaan siellä, mutta ei ollut näistä ihmistä käynyt. Mutta huomennahan mä oon sitten viisaampi, kun mä lähden. Mutta joo, mä en varmaan tänään sen kummempia kuvaile. Tässä on ihmisiä aika paljon ja ei ole silleen kuvausfiilistä kuin ihmisiä ympärillä. Mä käyn tuossa rannalla vielä kurkkaa ja kuvaamassa ton. Näkyy nuo tunturit kivasti. Aamulla sitten turisen lisää. Kello on jotain 4:30 pintaan kohta. Tässä on hyvin aikaa vielä touhuta ja täytyy ottaa syödä hirveästi. Mä oon hirmu vähällä ravinnolla ollut. Täytyy sitä yrittää saada sitä sapuuskaa maahan. Voi olla vähän palautuminen huono, syke aika korkealla ollut tässä leposukeekin. Mutta joo, minä käyn katsoa tuosta rannasta ja kuvaamassa minkä näköistä on. Palataan sitten aamulla todennäköisesti. Luirojärveltä terveisiä. Nyt se keli vähän täällä raikastuu, niin kuin varmasti kuuluu läpi. Onko sataamaan ja vähän ukkosta. Ei ole kovin lähellä se ukkonen. Vähän kuuluu. Joo, ei ole kovin lähellä, mutta kurjan kuulonen, kun se kaikuu noista tuntureista. Mutta ei siinä. Hyvä tuossa ankkuroitelta äsken. Katoin vielä, että kaikki narut on kunnolla kiinni. Ei pitäisi olla mitään kaatuvaa puuta tuossa vieressä. Kello on kohta 10. Mä tässä käyn varmaan lueskelen vähän aikaa.
käyn sitten levolle. Huomenna tosiaan se keli nyt ei vallan sateinen ole, niin sinne karapuljua kohti. Pienet sateet nyt ei haittaa, mutta jos ihan kaatamalla tulee, niin sitten mä vietän tässä tai tuolla toisella puolella järveeni aikaani. Mutta joo, ei mitään. Katsotaanhan huomenna. Huomenta. Kuudes vaelluspäivä alkaa tästä. Mä kävin eilen tuossa illalla vielä, se satoi silloin aika kovasti ja jonkin aikaa. Ukkonen meni tuosta ihan läheltä. Vähän välähteli ja jyris melko kovaa. Kävin sitten vielä kuvaamassa, kun se sade loppui. Tuo Vuorijärvi oli aika hienon näköinen, kun se aurinko laski tunturien tahta. Ja eihän se laskenut siinä. Matalalla kuitenkin. Mutta joo, en osaa sanoa, kuumalta tuntuu taas keli. Mutta eiköhän sinne karapuljuun tuosta ennätetä. Joo, minä nousin tästä ylös aamupalan tekoon kohta. Sitten kohti karapuljua. No niin, nyt on aamupalaa syöty ja kaikki tarvittavat toimet tehty. Rinkka on tossa lähtövalmiina. Tavarat on kaikki pakattu. Leiri on putsattu. Ei ole jäänyt mitään ylimääräistä. Tuolla näkyy kyltti. Eli tuonne vasemman etelän suuntaan karapulju. Karapulju on nyt siis. Mä sanon nyt näkemiin Luirolle. Mä palaan tänne. Nyt on 7. päivä, niin mä varmaan 10. päivä tähän tuun takaisin. Jos se mun siskon poika Joonas sitten tulisi mua vaikka vastaan. Toivottavasti löytää perille. Mä siinä paljon voi olla apuna enkä neuvoa, kun ei ole puhelinyhteyksiä eikä mitään. Keli on edelleen tosi lämmin. Minusta yhtä lämmin kuin eilenkin, en suurta eroa huomaa. Mutta ei se mitään, täytyy muistaa juua kovasti. Mutta seuraavan kerran siellä karapuljussa sitten. Siellä todennäköisesti saa olla aika omassa rauhassa. Mä en usko, että siellä ruuhkaa enemmilti on. Jes, ei muuta kuin jalkaa toisen eteen. Karapulju tai Luiro karapuljun välillä ollaan. Ja täältä löytyy puusta tämmönen. Joltain kulkijalta kuksa jäänyt matkalle. En vitti ottaa mukaan tuo. Näyttäisi vähän niinku parhaat päivät nähneensä, se on sen verran aurinko on saanut. Että. Mutta joo, maasto on erinomaista, ei ole nousuja, ei ole laskuja. Mahtavan näköistä, ikivanhaa tämmöistä vanhoja keloja ja aivan uskomattoman hienoa, tämmöistä mehtämaisemaa, ihanaa. Vähän saa varjossa vielä kulkea paikotelle, niin ei ole niin tukauttava kanto. Toivottavasti se karapulju on näkemisen arvoinen. No onhan ne aina kaikki paikat. Mutta joo, semmonen välihuomautus. Ei muuta kuin matkaa vaan. Pari kilsaa on nyt tultu. No niin, pari kilsaa vielä jäljellä. Mä tuosta kartasta aikaisemmin kattelin, että tässä on tää yksi kosteikko. Kartassa oli tää pitkospuut. Eihän tässä mitään oo. Ne on purettu. Pitkokset, mutta ei tuo pahalta näytä. Luulisin, että me selvitään tästä ihan mukavasti. Ei oo semmoista suota aika kuivan näköistä. Mutta joo, 2 kilometriä jäljellä. Sitten ollaan karapuljussa. Ei muuta kuin jalkaa toisen eteen. Oroaita. Siitä läpi ja ne pitää aina muistaa sulkea sitten nuo jäljessä, ettei porot karkaa tuolta tälle puolelle.
perillä. Käypäs kattoo, minkä näköinen tuo tupa on sisältä. 27 näyttää varjossa. Joo, tää on ihan siistin näköinen. Iso overi on siinä. Kamiina on siinä. Täällä on kahvesiämpäri tyhjennetty. Kahvipannu löytyy. Mutta joo. Se oli ihan mukava kävely. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään tuota. Ei mitään ongelmaa. Kuumahan se on aina. Aina tuota. Kävellä. Täällä mökissä tuntuu nyt olevan aika viileä. Onkin hyvä juttu, niin mä pääsen tänne vähän hyttysiä karkuun. Joo. Luirojoki menee tuossa ikkunasta kurkkaan. Niin menee jossain tuossa ihan lähellä. Täytyy käydä kohta vähän kurkkaamassa, että missä se on. Joo. Se olisi nyt sitten 3 päivää semmoista lepoa tässä. Todennäköisesti 10. päivä sinne Luisolle palaa. Mutta semmoista. Tuhat mutkaiseksi sanotaan tota luiroja. Kyllä siinä voi aika monta mukaa olla. Tuolla vähän pilkottaa. Ei ehkä kameralle näy niin, mutta pilkottaa noita tuntureita. Sokosti kai se siellä seisoo. Tää on tällainen aika iso soine. Hyttysiä on paljon. Hyttysiä on paljon, mutta tää on vähän tämmönen rauhallinen. Varmaan kesällä ei hirveesti kulkijaa ole. Mä tosta suodattelen nuo veet ja rupeen ruoan laittoon sitten. Täytyy käydä tuon ämpärin kanssa, jos saa hakea tuo käyttövesi tuohon. Mä käytän keittoveteenä sitä sitten. Mutta joo. Se ei oo muuta kuin lepoa ja rauhoittumista. Mä ajattelin lueskella tuossa tuvassa ja syyä hyvin ja katella sit sitä leiripaikkaa. En tiedä mihin sen laittaa. Tässä ei ehkä oikein varjoon pääse, mutta joo, ei muuta kuin juomavettä. Mukavaa on. Ukkosetkin näyttäis väistyneen, ainakin nyt toistaiseksi. Vähän purtavaa. Ruokana on tämmöstä Sami to eat. Chicken fried rice. Ja jees, vähän suolatonta, mutta ihan ruualta maistuu. Joo, mä tuossa mietiskin, mä oon aika vähän kuvannut semmosia niin sanottuja ohikävelyitä. Ajattelin tässä, että se on ihan tietoisesti nyt, mä en tiedä paikkaanko mä sitä jotenkin tuossa takasmenissä, mutta toi rinkka on ollut niin jumalattoman painava, että kaikki semmoiset ylimääräiset pysähtymiset, niin se, että kaivaa sen jalustan tuolta rinkasta ja laittaa siihen jalustan ton kameran ja sitten rinkka selkää ja samaa homma kuin pois. Ja tuo rinkka tosiaan niin painava, mulla on tää olkapää ihan mustelmilla, koko tää olkapää, kun aina kun heittää sen rinkan tuohon selkään, niin joutuu ottaa tuolla oikealla olkapäällä sen niin kuin vastaan ja sitten tuolle selän päälle sen. Mutta mä koitan tossa takas mennessä kuvailla sit vähän niinku kävelyä ja sitä, että näkee vähän minkälaista maisema siellä on. Tai maisema, mutta näkee niitä nousuja ja muita. Mutta joo, mä tässä syön ja ehkä leiri pystyy ja saatan päivän nokosempia ottaa. Tässä on rauhallinen raukea olo. Joutaa kyllä vaikka päivä on.
Jukka sedän perinteisessä eräkeittiössä popcornia ja viskiä. Ei paljon jää Uirojärveltä viskiä edelleen. Toissapäivänä lueskelin ja siinä nautiskelin ja kuuntelin kuikkaa välillä. Ei edes sitten, kun sen ukkosmyrää alkoi, niin mä siitä vielä verotin vähän. Siinä on tommonen liru. No ihan sopivasti oli. Viunaa mukana. Kuka ei tällä nyt oikein yksin vitti kuvi juovuksissa tuohon eltako. Eikä sitten muutenkaan tietysti mitään se kuvi juovukkeessa vitti olla. Ajattelin noita poppareita, kun tiettäkääkö se ukkosta aika synkän näköistä pilveä on tuolla pohjoisen suunnassa. Ja valtava tuuli. Piti telttaa oikein huolellisesti. Varmistusnarut laittaa kaikki. Mutta joo, ei siinä. Mä tässä otan iisisti ja kunhan tuo aurinko lakkaa lämmittämästä, niin siirryn tuonne telttaan. Siivoon tän tuvan jälkeen tästä. Ei mitään. Katsotaanhan illemmalla. Iltaa täältä Karapuljusta. Ei sitä ukkosta tullut, vaikka mä sitä kattelin ja pilvet tästä solju yläpuolelta ohi. Eikä vähän satoa ihan pikkusen ja sitten taas ei nyt lämmennyt niin paljon, mutta kuitenkin aurinko rupesi vähän paistelemaan. Tuuli on edelleen aika kovaa, se ravistaa tätä telttaa välillä. Tää yö nyt ollaan tässä ja tää on hieno paikka. Tää Karapulju ei ole ihmisiä näkynyt eikä ole kuulunut. Poroemo ja vasaa tuosta meni tuosta teltan tuolta puolelta ohi. Mä istun tuossa nuotiopaikalla, että tuli tuolta mehtästä. Tuonne joen suuntaan sitten rauhallisesti askeltivat. Joo, tää yö ollaan tässä ja ensi yö varmaan kanssa. Mahdollista, että mä palaan sitten sinne Luirolle ja saattaa jopa olla, että mä sen sokostin käyn kurkkaamassa sitten. Jos viittii ja jaksaa ja keli on hyvä ja kaikki osuu niin sanotusti kohdalle. En mitään lupaa, mutta katsotaan. Mutta joo, tältä illalta Karapulju kuittaa. Voi kauhe. Ui. On virkistävä. Ai että. Tulee samalla nuo kalsaritkin peskyä tuossa. Hyttysiä on kyllä heti kiinni. Joo. Miellyttävää. Karapulju. Ilta on jo koittanut. Ja tässä pikkuhiljaa untemaille ja huomenna kerkeisi hyvin aikaisin lähteä sinne Luirojärveen kohti. Katso siellä sitten keliä ja tuota suunnitelmia. Mutta ei mitään, tää on ollut rento päivä. Tuuli on ollut kovaa välillä ja satanut välillä. Ja vähän ukkostanutkin, ei tässä päällä tosi, mutta tossa jonkin matkan päässä. Mutta joo, ei mitään. Huomenna jatketaan taas harjoituksia. Huomenta. Se olisi sitten 7. vaelluspäivä, tai tänään ei vaelleta, mutta 7. yö maastossa kuitenkin. Nyt onkin keli vähän muuttunut, ei ole kuuma. Ei nyt vallaan kylmäkään, mutta kova on tuuli. Se yöllä sateeli. Tai on sadeillut, en mä herännyt, mutta näen tosta telttakankaasta, että on pisarata ollut. Harmaa keli, tuulee kovaa.
jonkin verran viileämpi kuin eilen. Mutta ei siinä mitään. Tää on mulla semmonen löhöpäivä taas. Syön varmaan hyvin. Tein ehkä puolen kiehisiä tonne tupaan, niin on sitten kylmän kelin varalla. Siellä aika huonosti oli polttopuuta tuvassa. En mä nyt sinne mitään tulia tehnyt, ei täällä ole semmoille tarvetta. Mutta onpahan sitten syksyä varten. Joo, minä tästä kohta aamupalalle nousin. Rauhalliseen päivään. Nukuttua tuli tosiaan melkoisen hyvin. Melkein 12 tuntia. Mä oon nukkunut muutenkin. No aluksi oli semmoista 7 tunnin yötä, mutta nyt on ollut jo semmoista 11-12 tuntia. Mulle unike on pojalle ihan, tai unike on päivän pojalle ihan semmonen sopiva yö. Jes. Mutta ei muuta. Ja niin, ja tosiaan en muistanut sanoa tuossa aamu Turinassa, että yöllä, puolen yön jälkeen kävin tuossa pesemässä hampaat ja kepillisen heittämässä, niin tuolta etelän suunnasta taivalsi kaksi semmoista vanhempaa vaeltajaa, mitähän olisi ollut mies ja nainen. No en osaa sanoa ikää, mutta sitä eläkeikää varmasti lähenteli, ellei ole ollut. Olivat jokiveneellä tulleet tuolta, sanooko ne, että Vuotsosta. Tuohon pääsee, olisiko 2 kilometriä tuonne etelä, mun kartta ei sinne asti yletä, niin pääsee jokiveneellä. Mun mielestä Lokasta ja Vuotsosta pääsee molemmista. Ja ne oli tullut sillä, helpottanut vähän matkaansa, ei tarvi kävellä ihan tänne asti. Tuonne ne tupaan pikaisesti juteltiin siinä. Tupaan menivät. Mutta joo, mä sen myös piti sanoa, että mä tänään vien ton kuvaamisen. En tiedä kuvaanko ollenkaan, että mä vien semmosen vähän niinku lepopäivän kaikesta. Mä puolen kiehisiä ja öökailen vaan noita maisemia ja rentoudun. Mutta illalla sanon sitten, että onko tullut haavereita. Onko ollut mitään ihmeellistä. Mutta jes, nyt mä nousen, kello jo kohta puolta päivää repii, kun oli niin viileä tätä aamuna. Hyvitti olla teltassa. No niin, nyt se oikein myrään lykkäs tänne. Tuohon tuli toinen vaeltaja tuolta soita pitkin. Sillä on pitkä vaellus eessä. Useamman viikon vaellus. Mä menen tonne telttaan nyt piiloon, täällä sateilee ja tuulee kovasti. Mäpäs näytä. Sain toisen vaeltaja puhelimesta laitettua vaimolle viestiä ja se ties kertoo, että täällä on ukkonen tehnyt vahinkoja. Se on sytyttänyt tulipaloja, mehtäpaloja tänne puiston alueelle. Täytyy sitäkin vähän seurata, että jos kovin savu rupeaa haisemaan tai savupatsaita lähellä olemaan, niin poistua pikimmiten. Se voi olla hyvin vaarallinen tilanne. Ei varmaan kyllä tässä lähellä ei ainakaan haise savu eikä näy mitään, mutta ei siinä. Minä menen kuuntelen myrskyä tuonne telttaan ja varmistelen vielä nuo narut ja katselen, ettei mitään puita ole tässä, ettei kai päähän. Palaillaanhan illalla asiaa. Kello on 3. Minä lähden käymään tuossa uimassa. Löysin semmosen hienon kivisärkän tuosta Uirojoesta, niin minä lähden käymään siinä. Vaihan välillä tuon kamera, aku ja muistikorttikin. 49 sekuntia on jäljellä tässä tavaraa. Täytyy loppumatka sitten karsitummin kuvata, kun tuon puolet pienempi tuo toinen muistikortti. Mutta ei siinä, minä lähden uimaan. Katsotaan minkälainen syvänne siitä löytyy. Karapuljussa. Lähtöä teen tässä. 8. vaelluspäivä. Pakkaan tässä tavarat ja käyn tuossa huusissa. Keli on tämmönen puolipilvinen oikeastaan. Yöllä satoo aika kovasti.
onneksi lämpeni, niin tuo teltta on nyt kuiva tuota ulkokankaasta. Ei mitään. Luiroa kohti, katsotaan sitä. Onko se sokostille asiaa, se on vähän, että jos toi hyvin pilvistä on, niin sinne oikeesti on järkeäkään, jos pilvet on melkein matalemmalla kuin se huippu, niin on järkeä lähteä, ei siltä mitään näe, mutta katsotaan sitä. Vaan perille päästä. Kaikki on hyvin. Tässä nyt on levätty, voimat on vähän niinku täysissä ja tästä se eilinen vaeltaja oli lähtenyt aamuyöllä hammaskurua kohti, se tuossa pähkäili sitä reittiä. Toivottavasti löyti hyvän reitin. Ei mennänyt polkuja seurata jo. Pitkä oli hänellä tosiaan vaellus, hammaskuru ja meinas korvatunturilla käydä tuolla etelän suuntaan ihan sinne itärajalla, se on rajavyökkeelle. Siitä sitten takaisin Tahvon tupa ja siitä pohjoista kohti, ei tiennyt vielä mihin se matka vie, mutta useamman viikon, varmaan kuukauden ylikin voi olla hänen vaelluksensa. Minun vaellus on vähän erilainen, mä näitä matkoja en niin taita ja mä niinku keskityn tähän tämmöiseen öögailuun. Mä kahtelen näitä kasveja, mitä täällä on, neidon kämmeköitä ja yökön lehtiä ja tupasvillaa ja suurinta osaa en tunnista edes. Lintuja on monenlaista. Ääniä varsinkin kun ilta tulee, niin vaihtuu tuo äänimaailma. En tiedä mitä kaikkea. Kuukkelihan siinä välillä on hyppinyt ja käki kukku yöllä. Ja ihan semmoista niin kuin iisisti ottamista. Ja semmoista, että jos haluu rehkiä, niin on lääniä rehkiä. Ja jos ei halua rehkiä, niin sitten on rauha. Rauha olla rauhassa. Ja jokainen päätös tehdään niin kuin siinä hetkessä, että ei ole semmoisia suuria suunnitelmia. Mutta tämän päivän suunnitelma tosiaan luiroa kohti. Tuolta lähtee kohti pohjoista suoraan. Mä menen nyt eri reittiä kun tuli. Mä menen tästä suoraan poroaidalle. Poroaidalta sitten menen siitä portista läpi. Mutta joo, ei mitään sen kummempaa. Minä lähden luiroa kohti. Siinä on kallo jäänyt joltakin. Tässä on tää Luirojärven Hiltoni. On varaustupa ja autiotupa. Tuolla on sitten puuliiteriä ja vessat ja sauna. No niin, huipulle asti en oo mennyt enkä oo menossa tuolta. Jyrähtelee välillä uhkaavasti tuolta. Mikäs tuo on? Hietapään takaa. En tiedä, ei se varmaan lähellä ole, mutta mä luulen, että tää kivikko tässä mitä on, se on tämmöstä irtonaista kiveä, niin jos se tuota sateen lykkää, niin se voi olla aika liukasta. Mutta joo, mulle kyllä nämä maisemat tässä ihan piisaa. Sain yhteydenkin kotipuoleen vähäksi aikaa ja sain ilmoitettua, että kaikki on hyviä. Mutta joo, kyllä mä tyytyväinen oon, että tänne tuli vaikka nyt huiputtanutkaan niin sanotusti. Mutta ihan tässä huippu on tossa. Mitähän tohon nyt ois matkaa? Eihän tohon paljon ole, mutta on hirmu hidasta liikkua tässä. Tässäkin viikossa. Sain tosiaan yhteyttä sen verran, että Joonas on nyt viime yönä Niilanpää ohi kulkenut ilmeisesti Suomunlatvalle. Mä luulisin, että se tän yön on Salonlammella. Huomenna todennäköisesti. Jos ei huomenna kuulu, niin mä otan sitten vielä yhden yön. 11. päivä mun on kyllä lähettävä itse jo liikkeelle, että toivottavasti törmätään siinä matkalla.
Mutta ei. Mä hetken tässä katselen maisemia ja lähden sitten tänne Luurijärven suuntaan. Mä vielä kuvaan tämän ympäristön tästä, että minkä näköistä on. Ei tuu pelkkää karvasta naamaa näkyviin. Niin. Se on kosken rinteillä on nyt käyty ja Luirolle palasin takaisin. Olikin ihan hyvä. Ei sitä myrskyä nyt ainakaan tullut. Tuommoisena pilvisenä on pysynyt. Mutta oli varmaan ihan hyvä, ettei sinne huipulle polovi. Mulla on toi vasemman jalan polvi, kierukka, nivelkierukka on sillä huono. Se noissa laskuissa tuppaa sitten äitymään. Se on pitkä aikaa välillä, että se ei oireille ja se unohtaa, että kumpikos polvi se olikaan, mutta kyllä se sitten äkkiä tässä muistaa, että kumpiko se oli. Ei se tuskin nyt hätää sen kanssa tulee, mutta parempi varmistella, että ei ainakaan katkee matka sen takia. Rinkkahan nyt on keventynyt valtavasti, se ei paina varmaan 27 kiloakaan, ei varmaan paina hyvin. Köykäseltä jo tuntuu. Mutta ei. Minä teen ruua. Kello 4:30 repii. Sauna näkyisi olevan lämpimässä vielä. Alkaa miesten vuoro. Nyt on naisten vuoro vielä. On parillinen tunti tuohon 4-5. Sitten olisi miesten vuoro, niin sinne vaan pesulle. Ja mulla ne on puhtaat ja puhtaat. Eilen pesin, kun kävin uimassa, niin pesin ne bokserit samalla. Ja nyt puhtaat on, mutta parempi sekin, että vähän huuhtastu hikiä pois. Paitaan, että en ole pessy, eipä tämä nyt haise pahalle ainakaan omaan nenään. Eikä tässä teltassa nyt ketään aikkaverina on. Ei haittaa haiseminen. Niin. Mutta joo, minä syön ja sitten saunomaan. Sitten varmaan ihan chillailua. Ja ai että kyllä se vaan kipeäksi käy tuo poloi. Mutta eiköhän se siitä. Otetaan relaksanttia sitten, jos ei. Ei helpota. Mutta joo, ei mitään erikoista. Hienohan siltä oli kateella. Sokostilta alas näytti Luirojärvikin melkoisen pieneltä. Ja mahtavasti erotti näitä tuntureita, mitä tässä on ympärillä. Näkyy, ampupäät näkyy hyvin silti. Hietapää, mikä siinä on vieressä. Mutta ei siinä. Jatketaan harjoituksia. No niin. Nyt saa. Harvemmin näin hyvissä maisemissa pääsee kiihtymään. No niin. Nyt on saunottu. Melkein puoli tuntia tässä Luirojärvellä nyt. Minusta harvinaista tähän aikaan ei ole minun lisäksi kuin 4 ihmistä. On tosi vähän porukkaa. Tossa kävi vanha pariskunta ensin ja nuorempi pariskunta sitten ja minä viimeisenä. En pistänyt edes puita lisää, kun jos siihen nyt joku tulee, niin sytyttäköön tulee sitten. Siinä on kyllä lämmintä vettä ja kylmää vettäkin. Joo, tuo polvi nyt äity kyllä niin kuin häijyn kipeäksi, mutta jospa se menisi levolla paremmaksi. Mä varmaan tänään sen kummempia syön tuossa iltapalaa ja menen nyt lukemaan tuonne telttaan. Tuossa on mukava viileä keli. Jos se polvi huomenna on parempi, niin sitten mä saatan käydä sillä Raappanan kammilla päiväreissulla. Oottelen sitä Joonasta tulevaksi. Jos se on huonompi, niin ei sitten. Mä otan kun oikoo ja lepuuttaa sitä. Kyllä sillä varmaan kotiin vielä pääsee, mutta ei sitä mielellään niin kuin kyllä mihinkään kävele. Vettä kävi aikaisemmin hakemassa. Häijyä oikein teki se, jotenkin se juilla se aina. Mutta joo, eiköhän se tuosta. Keli on tommonen harmaa.
ei näy tuolta. Harmaa ja vähän tuulinen, mutta mukava välillä kuin viileet. Mutta joo, tältä illalta nyt ei varmaan se enempää, ellei nyt joku karhu satu tuohon pihaan rynnimään, niin sitten, tai olut rekka kaatuu tuohon, niin sitten mä kyllä kuvaan lisää ja maistelen olutta. Mutta aika epätodennäköistä. Mutta joo, tältä illalta 8. vaelluspäivä. Puirojärvi kuittaa. Tuossa käveli, mitä se oli, kello 10 repi ehkä. Kävelin tonne hakemaan vettä, niin sieltähän iloinen yllätys. Joonas saapui, siellä on. Joonaksella leiri pystyssä. Oli tullut. Se oli niinku alle vuorokaudessa kävellyt tänne. Ja tässä nyt ollaan tää yö ja varmaan seuraavakin. Täytyy tätä polvea leputtaa. Sitten lähdetään tosta liikkumaan. Tuisku kuruun nyt aluksi. Katsotaan siinä sitten koiven vointia ja päätetään mitä reittiä mennään. Joko Salolammen kautta tai sitten Kotakönkään kautta. Katsotaan sitä sitten yli huomenna. Täällä on keli parantunut ja tietojen mukaan huomenna ja yli huomenna on kaunista keliä. 22-24 se on sopiva löllöttelykeli. Mutta ei, minä jatkan lukemista. Huomenna sitten katsotaan mitä keksitään. Käykö Joonas sokoosti huiputtamassa vai ei, niin saa itse miettiä. Katsoo sitä raappanan kammia ja sitten suvittaa sinne lähtee tuo koipi antaa myöten. Mutta ei mitään. Siinä kaikki tältä iltaa. Huomenta. 9. päivä maastossa. Tässä istuskelen Kuuselan kämpä. Varauskämpän takaa. Portailla tein puuro äsken. Joo, keli on kaunis. Nyt ei ole liian kuumakaan. Polvi edelleen. Parempi se on kuin eilen, mutta tuntee edelleen nahoissa. Katsotaan miten tää päivä tästä etenee. Tuo Joonas vielä nukkuu tuolla pesässä ja antaa nukkua niin pitkään kuin nukuttaa. Katsotaan sitten että mitä tänään. Ollaanko tässä vielä toinen yö vai lähdetäänkö jo paluumatkalle. Katsotaan sitä miltä kummastakin tuntuu ja minkälaiseen päästään. Jos Joonas haluaa sokosti käydä kahtoon, niin sit kyllä varmaan kannattaa toinen yö tässä olla. Joo, ei mitään, kaikki on ihan hyvin polveen lukuottanut. Varmaan se sinne kotiin kestää. Nuo alamäet tässäkin ilman painoa, niin tuntee kun ylämäkeen kävelee, niin se ei oikuttele, mutta heti alamäkeen niin juilasee. Astuessa sitä vähän varoakin sitä polvea, niin tulee muutkin paikat yksi pehkeä. Mutta ei mitään. Jatketaan harjoituksia. Täällä ampuoja varressa on nyt menossa kohti tuiskukurua. Joonas jäi vielä tuonne luirolle yöksemen saunossa. Niin mä ajattelin, että mä lähden tuota kipeätä polvea vähän ulkoiluttaa, niin mä menen vähän niinku eeltä. Joonas huomenna tulee, niin katsotaan sitten, että lähdetäänkö jatkaa heti sinne Kotakönkälle vai pidetäänkö. Ei tuo polvi, joka askel on kivulias, mutta ei niinku semmonen, sanotaan ei pysäyttävä. Ja mun käsityksen mukaan se kipu ei niinku haittaa, mutta jos se menee lukkoon tai jos se ei kanna se jalka, niin sitten niinku pitäisi huolestua. Se kantaa kyllä ihan hyvin, kun vaan alamäessä hyvin rauhallisesti, että mä oon tullut tän ehkä 3 kilometriä luirolta, niin hyvin semmoiseen hitaaseen tyyliin 2 kilometriä tunnissa varmaan. Mutta ei siinä, eihän se vauhti ole tärkeä tässä. Ja eikä kyllä tästä nauttii ihan
vaikka se nyt kipeätä tekeekin, niin ihan on hyvä mieli, ei siinä mitään. Mutta joo, minä jatkan siihen tuiskukuruun varmaan 2-3 taukoa pian tässä matkalla. Oion tuota jalakaa välille. Joo niin, ja semmonen sivuhuomautus, tää ampuoja, joka on täällä kulkenut on, niin tietää aika pien tämmönen, ainakin tähän aikaan kesästä hyvin vähän vetinen, niin kyllä siinä kalaa vaan on, liekkö pieniä tammukoita sitten, mutta tonne alas mennessä ja nyt tän takaspäin tullessa molemmilla kerralla tuossa isommassa haarassa näin tota pienen kala. Jännä näin vähän vetinen virtani siinä kalailla. Mutta joo, ei siinä. Maisemat on täällä hienot, tää on tämmönen suopätkä. Ampupää tuolla takana. Tuolla jossain näkyy joo siellä. Jes, katsotaanhan sillä tuiskukurussa sitten. No niin. Takaisin tuiskukurussa. Kyllähän siinä kipien jalan kanssa oli oma hommansa. Kyllä sillä kävelee. Tuossa matkalla mietin, kun tuolla luirolla on kyllä hienoa olla, mutta siellä on yksi semmonen tosi paha negatiivinen puoli, ja se on se Luirojoen vesi, kun se on niin lämmintä. Nyt ollaan tässä tuiskukurussa, tässä menee tuo tuiskuoja tai tuiskujoki, mikä nyt onkaan. Siinä on ihanan kylmää vettä. Vai että mä lähden kohta suodattelemaan. Joo, ei tässä. Mä pistän haen vettä ja kohta puolen laitan leirin pystyyn ja teen ruuat. Sitten vaan semmoista koiveoikomista. Ja oottelen sitä Joonasta sitten huomenna tulevan. Jees, mutta ei sen kummempaa. Jatketaan näillä. Vanha kunnon pasta carbonara. Tää on ihan... Mä vähän ihmetyin, miten hyvää tää oli. Mä en oo näistä liidereistä niin välittänyt. Mut tää on jotenkin tähän keliin sopivan suolasta. Tää öljyä siihen. Oliiviöljyä, reilu nuraus. Saa kaloreita tässä tarvii kyllä. Joo, tossa oli kaksi muuta vaeltajaa oli ekaa kertaa täällä Kekkospuiston sydämessä, tai no eihän tässä nyt sydämessä ole vielä, mutta riippumattoilijoita etsivät paikkaa. Mulla on tossa mun takana vähän niinku mun vakiopaikka. Mä aina useimmiten kun tähän tuun, niin laitan tuo telttani pystyy. Mutta joo. Valtava nälkä. Täytyy syödä tässä hyvin. Ja käydään ehkä tuolla tuvassa istu. Sillä on kuulemma hyttysiä hirveästi. Sitten semmoista lepoa. Kellokin jo 7 illalla repiin. Mutta ei mitään. Koipi ei tunnu pahalta. Kipeä on, mutta ei nyt mikään tulehtumus sentään. Juh, ei muuta. Katsotaanhan tuossa illan mittaan taas. Ilta on tuiskukuruun saapunut. Kello on vähän vajaa 10. Iltapalaan söin tuossa, mutta kävin niin nälättäen. Tein vielä popcorneja pienen kattilallisiin. Tää vähän suolaa ja energiaa siitä sitten. Joo, ei mitään. Alkaa sille viileneen mukavasti, että mukava teltassa lueskelee. Mieli on vähän sinne kotiinpäin kaipailee. Eihän tässä montaa päivää enää ole jäljellä. Vaimoa ja lapsia jo vähän olisi mukava nähdä. Mutta eiköhän tässä pikkuhiljaa perille päästä. Oh, huomenna ottan sitä Joonasta ja katon sitten, että mitä Joonas on mieltä. Lähdetäänkö kotakönkälle suoraan vai ollaanko tässä vielä yksi yö.
mutta katsotaan sitä sitten huomenna, kunhan se Joonas sieltä saapuu. Ei mitään. Tuiskukuru tältä illalta kuittaa. Katsotaanhan huomenna, minkälaista meininkiä ja menoa. Tuiskukurusta huomenta. Kello on jo kohta 11. Tuli nukuttua kyllä tosi pitkään, mutta ei kuumentunut tuo teltta nyt niin. Mutta hyvähän se näin. Joo, se on niinku 10. päivä. Vaelluspäivä. En tiedä vaellutaanko tänään. Ollaanko tässä paikalla? Tuossa laskeskelin kilometrejä, niin on kyllä tosi rauhallisesti tullut. 10. päivä menossa ja jotain alle 70 varmaan kilometriä. 70. Se on niinku 7 kilometriä keskimäärin päivässä. Se ei ole paha. Mutta se on äärimmäisen mukavaa semmonen, ei ole niinku juoksemista ja semmoista liian hektistä. Mä oon semmonen chillailija, rauhallinen. Tykkään enemmän tämmöisestä kuin siitä, että olisi tullut 200 kilometriä. Mutta joo, mä rupean aamupalan tekoon ja oottelen Joonasta saapuvaksi. Sitten jos Joonas haluaa tässä yötä olla, niin mä varmaan päivä pistän teen tuohon. En tiedä, kävisinkö katsoa tuota tuiskutuntureita vai tuiskupää, mikä tässä on. Jompikumpi on tässä aika lähellä. Niin polvi tuntuu hyvältä. Ei ainakaan vielä ole mitään kipuja. Se nyt näkee vasta kun jaloilleen nousee, että onko se parempi. Mutta luulisin, että on jo. Ei mitään, yö meni rauhallisesti. Illalla tuuleksi aika kovaa. Ja, mutta lämmin on ollut. Ei mitään probleemaa. Joo, ei sen kummempaa. Katsotaan päivän mittaan. No niin, nyt se Joonas saapu tuolle. Syöpöttelee. Mä tässä pistän tavarat kasaan. Ja. Me lähdetään tänään sinne Kotakengästä kohti. Siinä on ne 9 kilometriä matkaa. Täytyy sieltä väliltä katsella vähän maisemia. Muistaa kuvailla. Mutta joo, tavarat kasaan ja jalkaa toiselle. No niin, nyt sanotaan tuiskukurulle näkemiin ja lähdetään kohti Kotakengästä. Joonas tossa syöpäsi. Mä pistin tavarat pakettiin. Ei tässä, se on noin 9 kilometriä matkaa. Sinne vaan. Niin, nyt on tänne Kotakönkäälle päästy. Kyllä se polvi kipeä edelleen on, mutta kyllä sillä käveilee. Tässä nyt tää yö ja huomenna sitten lähdetään tosta ojaa ylös Rautulampiin ja siinä taukoja sitten rykästään niilan päälle. Mutta katsotaan vähän, tää Kotakönkäs on hieno paikka. Tässä on tämmönen suvanto. Erinomaisen hienon näköinen. Tämmönen.
tosi kirkas tuo vesi. En tiedä, näkyykö se tällä kameralla, miten syvää siinä on ja meneekö sen syvään. Joo. Semmonen on kotakönkäs. Mä tossa käppäilen ton könkään niin sanotusti ja kuvailen, niin näkyy minkälaista paikkaa on. Mutta ei siinä. Tänä iltana on. Kello on vähän yli 5. Ruoan laitto on karmea nälkä. Teltta pystyy. Sitten ei muuta kuin vähän niinku kattelee unia ja mahdollisimman aikaisin liikkeelle huomenna. Niin on pitkä taival kuitenkin. 16 kilsaa ainakin. Mutta jes, katsotaanhan kotakönkäs ja muuta. Hieno on tosiaan tämä kotakönkäs tuossa selän takana viikottain. Tää on hyvä semmonen etappi, jos vaikka tonne Luirolle pyrkii, niin tästä menee 2 reittiä. Oikeastaan menee 3kin. Tuiskukurun kautta sitten tota Ampuoja vartta pitkin alas. Ja sitten menee sinne Luiron niinku pohjoispäähän sieltä. Olikohan se joku, en nyt muista mikä se oli, Vasan lyömäpää tai joku semmoinen, sen niin pohjoispuolelta. Mutta hieno paikka, kannattaa tulla. Tässä vähän jo haikeena. Huomenna on vielä se pitkä vaellus. Sitten ollaankin periaatteessa niin vaellus tehty. Mutta näinhän se aina käy. Eihän se mikään vaellus ole, jos sitä loputtomasti tekee. Sitten se olisi kulkuri elämää. Mutta joo. Minä lähden tänne ruoan laittamaan. En tiedä kuuluuko tää puhe, tässä on niin kovaa tää kosken kohin. Jos ei kuulu, niin leikataan pois. Joonaksella on tuollainen spriikeiti. Mulla on tuo itellä tuo kaasu. Hyvin se on riittänyt 10. päivä ja vielä tuo sama pullo. Nyt kyllä jo tuhisi vähän niinku tyhjyyttä, mutta ei se mitään. Semmonen laavu on tällä kotakönkällä. Tästä heti laavulta menee polku tonne rantaan. Siitä on hyvä vesi ottaa ja siinä on myös hyvä uimapaikka vähän tuolla alavirtaan tuosta veenottopaikalta. Miellyttävä paikka. On tommonen suvanto. Silmää hellii tommonen kirkas vesi. Tietysti vaeltajan jäseniä hellii tuo. Se on varmaan 6 asteista tuo vesi. Ilo on ollut. Mutta joo, tuolla on tuo meidän leiri sitten. On siellä tallisiakin tuossa. Vähän sen näkyy tuo keloon, niin siinä on meidän niin kuin ruokapaikka. Täällä muutama teltta on, mutta ei mitenkään tungokseen asti. On puuvajaa ja huussi sitten. Vähän niinku täyden palvelu pysäispaikka.
Ei mitään. Täytyy tankata. Melkein 3000 kilokaloria kulunut. Ja 3000 kilokaloria kulunut ja 1200 on syöty. Vähän vajaa. Mutta ei se tosiaan, ei se ihminen hyydy, vaikka sen ei syökkää sitä 4000 kilokaloria joka päivä. Voi olla, että kotona kyllä maistuu sitten ruoka. Ei mitään. Hyö tässä syyä ja huolletaan niin sanotusti itseämme. Ja huomenna mahdollisimman aikaisin lähtö, että ei mene myöhäiseksi. Se on 10. päivä, vaelluspäivä ja hienoa on ollut, ei voi muuta sanoa. Kyllä on nauttinut ihan joka hetkestä. Ja vielä nautitaan näistä viimeisistäkin. Tässä on ihan hienoa seutua tuo loppuaikakin tuonne Rautulammelle ja sitten siitähän se alkaa se merkattu reitti sitten Rautulammelta sinne Niilan päälle. Siitä pääsisi myös Luulammelle sitten halutessaan, mutta me mennään nyt Niilan päälle. Mutta ei siinä. Minä jatkan illanviettoa. Mä tuossa illalla vielä jotain öhisen tuohon kameralle, jos jotain ihmeellistä tapahtuu. Tuskinpä tässä nyt aika tämmöistä perusrauhallista. Ei, no niin, katsotaanpas nyt kartalta vielä tätä kulettua reittiä. Täältä on vähän tämmönen vanha tyyli. Täältä kaksilauttasesta lähdettiin liikkeelle. Seurattiin tuota tietä ensi tänne Muotkan majan suuntaan ja sitten tuota Niilanpään reittiä Niilanpäälle. Siitä lähdettiin jatkamaan Suomunlatvan laavun vierestä tänne Suomun ruoktu, Aitaoja ja Salolla. Siitä jatkettiin Tuiskukuruun. Tuiskukurusta ampupäitten sivusta Luirojärvelle. Tuolla oltiin länsipuolella yksi yö ja sitten sauna lähellä oltiin toinen yö. Sitten tänne etelää kohti Karapuljo. Onkin meikäläisen karta. Viimeinen rajapyykki siellä etelässä. Siellä on tammikämppä sitten vielä etelämpänä, mutta se on sillä soitten keskellä, sinne en lähtisi ehkä kesällä. Karapuljussa 2 yötä. Siitä ja tultiin tosiaan tätä puolta ja sitten lähdettiin pois niin eri reittiä täältä. Takaisin Luirolle. Sieltä mä sitten poikamaisessa innokkuessani juoksin täältä tänne Sokostille. Mä olin ehkä jossain tuolla kohi, huipulle ei olisi ollut pitkä matka, 100 metriä niin kuin korkeudessa, en tiedä mitä se todellisuudessa on. Sieltä sitten polvikipeenä au tuonne, siellä oltiin yötä. Sitten eilen takaisin Tuiskukuruun ja sitten Tuiskukurusta Joonaksen kanssa lähdettiin tänne ylöspäin ja Kotaköynnäs on siinä. Siinä ollaan nyt. Sitten huomenna Kotakönkältä otetaan ja lähdetään tänne tuota Hikiojaa seuraten Rautulammelle. Siellä pidetään tauko, syvää. Katsotaan jaksetaanko ja sitten piupaupoupou Niilan päälle. Siellä on niinku viimeinen yö Niilan päälle. Maastoyö. Ja viimeinen päivä on sitten tämmönen 4 kilometriä kiilo päälle. Ja siellä kiilo päällä sitten otetaan varmaan mökki. Ollaan mökissä 1 yö ja käydään saunassa ja sitten kotia kohti. Kilometrejä 100. Mitähän sitä tulisi? No noin 100.
Mä voin laittaa tohon videolle editoja, editoja se, että paljonko niitä tuli. Mulla on tää käsiälylaite, GPS-laite, niin se trackkää nuo mun reitit. Mä näen sen tarkan mitan kyllä siitä. En tiedä kuin tarkka se on. No kyllä se nyt ainakin kilometrin tarkkuudella on varmaan. Mutta 102 ehkä mun arvio on. Ei mitään. Siinä oli se reitti vähän tolleen vanhan kansan malliin tehty, kun ei mulla ole mitään hienoja. Tai on mulla hyvä ohjelma, millä mä voin editoida, mutta mä osaan tehdä niitä. Näytän tuolle paperikartalta. Joo, ja tosiaan tarkoituksena oli, tai alunperäinen tarkoitus oli sinne Hammaskuruun mennä Luidolta. Siitä Anterin mukka, Muoravaarakka ja sitten takaisin Luidolle. Siitä olisi tullut 130 kilsaa suunnilleen kokonaisuus. Niin ehkä oli ihan hyvä, että en mennyt. Tuo polvi vähän tuossa, mä mietin sitä, että jos mä olisin lähtenyt sinne Hammaskuruun ja Anterin mukaan, niin olisiko se polvi. Ehkä se ei olisi vaivannut, kun siinä semmoista laskua tuun. Mutta olen ihan tyytyväinen siihen, että nyt vedin tolleen niin sanotusti laiskasti. Ja Karapuli oli kyllä minusta näkemisen arvoinen paikka. Siellä ei ihmisiä ihan hirveästi kulkenut. Sai olla ihan rauhassa mietiskellä. Rateilla niitä suomaita ja käydä uimassa siinä Luirojoessa. Mutta joo, ei sen kummempaa. Jyrisee jo lähellä. Täällä on vaan niin kauhean meteli täällä teltassa, että se ei kyllä tuo ukkonen kuulu oikein. Vettä tulee ihan urakalla. Tuleepahan tää Hillen teltta nyt samalla testattua, että miten tää vettä kestää. Tää tulee tosiaan oikein reunasta, että sitä tulee aika vauhdilla. Niin se välähtää tuosta aina, kun katsotaan, jos ei välähä. Katsotaan kohta, jos välähtä, missä mä kuvaan. Siellä se ukko karauttelee tulisilla vaunuilla ja iskee maanpintaa salaamia. On taru ääni, kun se kaikuu tuolta vaaroista ja kalliosta. Mut ei se mitään, toivottavasti nyt ei iske Illeperin salaami. Ei olis häävi loppu varmaan. Kärjistys tänne sulavan muovin ympärille. Tai jospa se nyt ei. Ihan hieno. Hieno kokemus sekin kuulee. Valtava voima ja ääni. Mutta joo, jatketaanhan lukemista jos uskallat. Kotakönkältä huomenta. Olisi 11 vaelluspäivä. Keli näyttäisi olevan, ei ainakaan sada. Harmaa varmaan on, mutta ei sada. Ei tässä mitään. Noustaan ylös. Aamupalan tekoi sitten nokka kohti Rautulampea nyt aluksi. Ei muuta kuin toimeen. No niin, ollaan tässä. Lähtövalmiina ihan justi Rautulampea kohti. Keli kirkastui se ihan ripas pienen sateen tuossa. Tai satooko nyt ees, mutta muutaman pisaran tiputti. Nyt jo vähän niinku aurinko paisteli. Mutta joo, myö tästä lähdetään sillan yli ja hikiojaa pitkin tuosta seurataan vähän matkaa ja kohti Rautulampea. 8 kilometriä suunnilleen on siihen Rautulammelle. Katsotaanhan siinä sitten, minkälaiset on Rautulammen maisemat. Tauolla kohti Rautulampea.
täällä jossain aslakkapää, ennen aaslakkapäätä, niin ollaan tässä ihan kivat maisemat. Polku kulkee selkeänä tuossa. No niin, Rautulamme vieressä ollaan nyt. Joonas tuolla sätkää käärii ja sukat on tuolla puussa kuivamassa. Joo, kyllä he raskaaksi käyty polven kanssa ja muutenkin on tosi hiostava tuo keli, vaikkei nyt ihan hirveen kuuma on. Mä käyn katsoa tuossa, nuo uudet tuvat rakentuu. Siihen nyt ei tuohon tupien pihaan pääse, se on rakennusalue. Käyn katsoa, että jos mä saisin kuvattua sitä lampea. Saan mä se Rautulammen tuolta ylempää sitten kuvattua. Katsotaan mitä sillä näkyy. Näkyy ne uudet tuvat ainakin. Siellä näyttäis satava ja meneekin kun savukin nousis tuolla. Taitaa olla höyry. Kaukana. No niin, Joonaksen kanssa, missä se mies on tuolla. Myö tota 15 kilsaa on tultu, myö päätettiin, että myö huikkaistaan tonne kiilopäälle suoraan. Elikkä tarkoittaa sitä, että 11 päivää, vaelluspäivää, tää oli tässä. Mä lopputiivistelmän vielä jossain vaiheessa tähän sanoon, mutta mä aion tehdä sen vasta kotona. Mulla on sen verran kipeän polven kanssa vetoa pois. Että. Mutta joo, hienoa oli. Ei voi muuta sanoa. Ja nyt sade vähän värjää tuolle noita maisemia, niin ihan siistin näköistä. Tuolla kun zoomataan. Erinomaista. Mutta ei siinä. Lopputiivistelmä vielä tähän. Siinä kaikki. No niin, nyt on vaellus tehty. Tässä kotona jo istun. Loppumatkasta en tosiaan enää kuvannut siinä. Tultiin Joonaksen kanssa siitä. Viimeinen videon pätkä on Niilan päältä. Tultiin pikamarssia kiilopäälle. 2 kilometriä ennen kiilopäätä ukkosmyrsky. Se nyt ei ihan päällä se ukkonen ollut, mutta silleen, että melko jyrinät piti. Ja sanotaan, että se sade oli semmonen, että mä en ole itse koskaan semmoisen törmännyt. Se kaikki ne polut oli niinku puroja ja meillä oli vitsi kengät puolillaan vettä, kun päästiin perille, se niin paljon veti jotenkin lahkeesta läpi ja eihän me tietystikään niitä sadekamppeita enää viittitty siinä laittaa. Mökkiä yritettiin kiilopäältä. Se oli niinku idea, että oltaisiin jäänyt Niilan päälle yöksi, menty sitten yksi yö levätty siinä mökissä ja sauduttu. No ei saatu. Ei muuta kuin käytiin maksaa pysäköinti kiilopäällä. Kello oli 7:30 suunnilleen. Sitten ei kun hypättiin autoon. Joonas ajo, minä istuin. Aamu 7:00 oltiin Pohjois-Savossa. Isä synnyin paikalla, missä Joonaksen sukulaiset myös asuja. Mentiin sinne yhteen mökkiin yöksi. Aamu 9:00 nukkumaan. Nukuttiin ehkä 5:00. Ja sitten ei muuta kuin autoon ja takaisin Keski-Suomeen. Joonas vielä lähti sitten Porvoota kohti. Rällättämään samalla kertaa. Se oli aika semmoinen pitkä. Hirvi nähtiin matkalla ja lukemattomia poroja ja jäniksiä. Ja ei mitään. Vaellus oli miellyttävä. Polvi tosiaan meni siellä sokostilla. Ei se lopullisesti ihan semmoiselta kelpoiselta. Se tuntuu kipeähän se on, mutta kyllähän tämä aina kipuja on. Kaikki meni muuten hyvin. No reitti nyt on selkeä, niin kuin jos joku on sillä vaeltanut, niin tietää sillä ei suunnistuksen kanssa suuria ongelmia ole. Ja mä aika pitkälti pysyin niillä poluilla, mitä nyt välillä pistävyyn sillä sivussa. Ja hienoja paikkoja, suosittelen ehdottomasti. Ja tosiaan Luurujärvestä aikaisemmin mainihinkin, että se on joku toisilla vähän tänne nyrpistää nenää, kun sillä niitä ihmisiä on.
Ja onhan siellä, mutta on se näkemisen arvoinen. Ja tota, myöskin siitä aikaisemmin mainitsin, että ihmiset on vaelluksella aina niin kuin poikkeuksetta mukavia. Ja mä luulen, että ihminen on vaeltaessaan vaan mukavampi. Se voi olla, että se arjessa joku ihminen voi olla sitten kireempi ja siellä vaeltaessa ne huolet ja murheet unohtuu. Siellä ei myöskään ole semmoisia rooleja samalla lailla ehkä niin kuin muuten arkielämässä. Joo, siitä matkasta se oli noin 100 kilometriä. Karapulju jäi mieleen kaikista eniten, siellä en ole aikaisemmin käynyt, niin se oli mukava semmoinen oikein sielun tuuletuspaikka. Ja terveiset haluan lähettää Heikki ja Tao. Törmättiin siellä Salonlammella. Erinomaisen mukava oli törmätä. Juteltiinkin tuossa jo Facebookin välityksellä. Sinne terveiset. Tampereen kovimmat kalamiehet. Hienot terveiset, oli mukava törmätä. Toivottavasti pääsitte perille. Ja toivottavasti Lapin kalajumalat tai kalahaltijat oli teille suosiollisia. Pari valikko Helsingistä. Erinomaista oli tavata. Toitte mulle se jalkaliukaste puiko tuiskukurun noin. Toitte sinne Luirolle. Oli erinomaista nähdä. Ketäs muita? Pitkän matkan vaeltaja. Törmättiin Karapuljussa. Olit menossa hammaskuruun ja korvatunturille asti. Toivottavasti säkin oot perille löytänyt. Olit mennyt Luiron kautta. Katsottiin karttaa siinä Karapuljussa, että mitä kautta kannattaisi hammaskuruun mennä. Luulen, että se Luiron kautta oli ihan varmasti hyvä. Ainakin pääsit varmasti perille. Jukka Oulusta, terveisiä. Istuttiin Luiro-kämpässä ja naureskeltiin ja katsottiin karttaa. Ja kyllähän se arvaa, kun kaksi Jukkaa osuu samalle tuvalle, niin turinaahan sitä tulee. Oli mukava törmätä. Toivottavasti tekin löysitte sinne Lankojärvelle. Katoin myöhemmin kartasta, niin kyllähän sillä ylityspaikka oli sitä joistakin. Ei sitä kotakönkää kautta välttämättä tarvinnut mennä. Ketääpäs muita? No moniin ihmisiin törmäsin ja oli mukava kaikkiin törmätä. Jos unohin sut tästä listasta, niin älä huoli. Mä kyllä muistan kaikki ihmiset, ei vaan tässä puhuessa tuu mieleen. Mutta ei, mulla alkaa nyt tässä, tai tässä vaiheessa mä oon sen tehnyt, mutta nyt siirtelen nämä videot tietokoneelle ja koitan editoida sitä semmoisen katsottavan pätkän. Sitä on 100 gigaa suunnilleen tätä matskua. Äänestä en tosiaan tiedä. Tää on ensimmäistä kertaa tää mikki mulla käytössä. Että toivottavasti se toimii nyt paremmin kuin aikaisemmin. Ei oo ainakaan niin tuulisen kuulosta. Ei mitään. Suosittelen. Ja se piti vielä sanoa, sillä muutamia ihmisiä oli, jotka oli ekaa kertaa siellä vaeltamassa. Ekaa kertaa tämmössä, missä pitäisi karttaa käyttää. Tuo Kekkosen puisto on ainakin sinne Luirolle asti ja sieltä takaisin, niin se on hyvin helppo suunnistuksen kannalta. Ei. Minusta se on hyvin pieni riski se eksyminen tai mikään siellä, kun ne polut on tosiaan niin kulettu ja se aivan selvästi menee. Ja sitten kun se vielä on aika lailla yhtä polkua, se voi haarautua, mutta liittyy yhteen myöhemmin, niin pitäisin hyvin helppona sitä. Ja tämä munkin vaellus, niin tämä nyt ei ollut tarkoituskaan olla mikään semmoinen ekstremeen suoritus. Enemmän just, että nautiskelee ja on siellä luonnossa. Ja kilometrit ei niin kuin ole mulle se juttu tässä vaeltamisessa. Päinvastoin mä oon vähän sellainen laiskan pulskeen. Mä mieluummin kävelen vaikka lyhyitä matkoja ja pidän semmoista perusleiriä tavallaan, mistä sitten teen päiväpistoja ja muutenkin tutkiskelen ympäristöjä. Että jos kaipaat ekstremeen, niin mä luulen, että mun kanavalta sitä ei kyllä, ja mun videosta ei saa muuta kuin ekstreme laiskottelua. Ja olihan siinä tosiaan niin se rinkka alussa paino niin kauheasti, niin se hidasti sitä tahtia alussa. Kyllähän se keveni äkkiä, en tiedä, en jaksanut punnita siinä kiilopäällä mitä se paino, mutta 27 kiloa varmaan. Ja sitten huomasin vielä kotona, että mulla oli jäänyt sinne rinkkaa risukeitin, se nyt on 0,5 kiloa terästä, niin se nauratti siinä, että piti sitä, en mä tiennyt, että se on sillä rinkassa. Eikä sitä olisi voinut oikein käyttää sille mehtäpalovaara. Mutta joo, nyt alkaa palautuminen, lepo.
vaellus on tehty, seuraavaa suunnitellaan. Siinä menee nyt kyllä tuommoinen pitkä vaellus, niin voi mennä 2 vuotta ennen kuin pystyn tekemään tai jouvan tekemään. Seuraavana aion yrittää mennä jokiveneellä sinne Karapulin lähelle ja olla Karapulissa yötä ja, tai pariikin ja sitten sinne Hammaskuru tahvontupa tai Hammaskuru Anterin mukka sille suunnalle. Tälläkin reissulla oli tarkoitus mennä, mutta se niiden lämpimien keliin mä siinä päätin ennen luiroa jo, että en uskalla lähteä sinne Anterin mukaan suuntaan niin kuumalla. En tiedä sitä reittiä, minkälainen se on. Ja kartasta nyt ei aina sitä täyttä käsitystä saa muuta kuin sitä korkeuseroista. Niin katsotaan sitä sitten joskus seuraavalla kerralla. Täysin tyytyväinen on siihen päätökseen. Ihan alkuperäinen ajatuskin oli, että ei riskeerata yksin vaan tässä pitää, vaan mennään. Ja säästetään sitten kilometreissä, jos joku uhka on, ja tuo 35 asteen kuumuus, niin se on ainakin itselle, niin se on vakava paikka. Siinä on juotava koko ajan ja oltava varovainen. Mutta ei, minä sanon nyt kiitokset, jos oot kattonut video. Jos et jaksanut katsoa, ei se mitään. Ei tästä rahaa saa tästä videosta. Mutta joo, kiitos kuitenkin kaikille mukana olleille. Terveiset kaikille, jotka kohtasin siellä puistossa. Oli erinomaista nähdä ihmisiä. Seuraavan kertaan.